Eduskunnan täysistunto alkaa. Suoritetaan nimenhuuto. Asiakohta 2. Hallituksen esitykset. Valtioneuvosto on 23.5.2019 antanut hallituksen esityksen HE 3/2019 vp, joka otetaan asian kiireisyyden vuoksi lähetekeskusteluun tässä istunnossa. Asiakohta 3. Hallituksen esitys eduskunnan laiksi opintotukilain muuttamisesta. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään sivistysvaliokuntaan. Ministeri Terho, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, esityksessä ehdotetaan muutettavaksi opintotukilakia. Opintotukioikeuden myöntämisen edellytyksiä muussa kuin julkisen valvonnan alaisessa koulutuksessa ehdotetaan joustavoitettavaksi. Esityksen mukaan muussa kuin julkisen valvonnan alaisessa koulutuksessa opintotukioikeuden saamiseksi ei enää edellytettäisi, että koulutuksen järjestäjä on järjestänyt kyseistä koulutusta vähintään vuoden. Nykyinen vuoden vähimmäisaikaa koskeva edellytys voi perusteettomasti vaikeuttaa uusien alle vuoden toimineiden koulutuksen järjestäjän mahdollisuuksia saada järjestämäänsä koulutukseen opintotukioikeus, vaikka ne täyttäisivät muut opintotukilaissa säädetyt edellytykset. Edellytys voi muodostua liian rajoittavaksi myös tilanteissa, joissa toimintansa jo vakiinnuttanut koulutuksen järjestäjä alkaa järjestää sellaista uutta koulutusta, jota se ei ole aikaisemmin järjestänyt. Muut opiskelijan oikeusturvan kannalta keskeiset opintotukioikeuden myöntämisen edellytykset säilyisivät nykytilaa vastaavina. Eli koulutuksen tulee edelleen vastata ammatillisesta koulutuksesta annetun lain mukaista koulutusta, jonka tavoitteena on tutkinnon tai tutkinnon osan suorittaminen, ja että koulutuksen järjestäjällä on toiminnalliset, ammatilliset ja taloudelliset edellytykset koulutuksen järjestämiseen. Toiseksi ehdotetaan, että opintojen riittävää edistymistä koskevasta pykälästä poistettaisiin vaatimus opintojen hidastumiseen vaikuttavan hyväksyttävän syyn tilapäisyydestä. Ehdotetun säännöksen mukaan opiskelijalla olisi oikeus opintotukeen, vaikka hänen opintonsa eivät olisi edistyneet riittävästi, jos hän esittää hyväksyttävän syyn, jonka vuoksi opinnot ovat hidastuneet. Hyväksyttävä syy voisi olla jatkossa myös opiskelijan sairauteen rinnastettava muu opiskelukykyä heikentävä tekijä, kuten esimerkiksi lukihäiriö. Ehdotettu muutos mahdollistaisi nykyistä paremmin sen, ettei opiskelijan opintotukea lakkauteta tilanteessa, jossa opinnot ovat hidastuneet tilapäistä pidemmäksi ajaksi, esimerkiksi opiskelijalla todetun pysyvän sairauden tai muun siihen rinnastettavan opiskelukykyä heikentävän tekijän vuoksi. Säännöksen joustavoittaminen on tarpeen, koska opintotuen tulisi olla opiskelijan ensisijainen tukimuoto. Ehdotus parantaisi sitten niiden opiskelijoiden asemaa, jotka ovat vaarassa jäädä opintotuen ulkopuolelle opintojen hidastuessa muutoin kuin tilapäisesti. Ja nämä lakimuutokset tulisivat voimaan 1.8.2019. Kiitoksia. Kiitos. Sitten mennään keskusteluun. Edustaja Kemppi. Arvoisa herra puhemies, haluan aivan ensin kiittää Sipilän hallitusta tästä loistavasta hallituksen esityksestä. Vaikka se onkin luonteeltaan melko tekninen, se on silti kriittinen korjauksensa puolesta tähän nykylakiin. Tällä hallituksen esityksellä täsmennetään opintotukioikeuden myöntämisen ehtoja, aivan kuten ministeri äsken kuvasi. Erityisen hyvänä pidän tässä hallituksen esityksessä sitä, että opintojen riittävää edistymistä koskevasta pykälästä poistetaan vaatimus juuri opintojen hidastumiseen vaikuttavan syyn tilapäisyydestä.
Hyväksyttävä syy voi täten jatkossa olla myös opiskelijan sairauteen rinnastettava muu opiskelukykyä heikentävä tekijä. Tällainen voi esimerkiksi olla opiskelijalla todettu lukihäiriö, joka voi hidastaa opintoja merkittävästi. Ilman tätä muutosta lukihäiriön kanssa tutkintokohtainen opintotukiaika ei useinkaan riitä opintojen loppuun saamiseksi. Lukihäiriön perusteella opiskelija ei kuitenkaan pääse kuntoutustuen eikä muidenkaan etuuksien piiriin, jotka edesauttaisivat opintojen loppuun saattamista. Nykylain vaarana siis on ollut, että muun muassa lukihäiriöstä kärsivä, joka ei ole kyennyt pysymään vaadittavassa opiskelutahdissa, joutuu suoraan toimeentulotuen piiriin, jos ylipäätään saa jotain tukea opintojensa loppuun saattamiseksi. Tämä epäkohta korjataan nyt. Muun muassa lukihäiriöstä ei tule rangaista opintojen aikaista toimeentuloa vaikeuttamalla. Arvoisa puhemies! Toimintakyvyn aleneminen, joka vaikeuttaa opintojen etenemistä ja työntekoa, on mielestäni myös suurempi yhteiskunnallinen kysymys. On nimittäin suuri virhe, että yhteiskuntamme ei ole juuri tunnistanut niitä moninaisia tekijöitä, joista johtuen opinto- ja työkyky voivat alentua täällä Suomessakin. Tilanteessa, jossa ihmisen toimintakyky laskee muun muassa jaksamisen haasteiden vuoksi, yhteiskunnan tulisi tarjota nykyistä paremmin joustoa opiskeluun tai työelämän varrelle ja nähdä nopea puuttuminen tilanteeseen investointina. Meidän on kyettävä suhtautumaan tähän riittävällä vakavuudella. Se edellyttää muutoksia nykyjärjestelmässä muutenkin kuin tämän yhden hallituksen esityksen myötä. Eläketurvakeskuksen vuonna 2017 tekemän selvityksen mukaan yhä useampi työkyvyttömyyseläkkeelle jäänyt on nykypäivänä nuori. Eläkkeellä on 20-vuotiaasta 34 vuoteen asti suomalaisia jo yli 23 000. Joka vuosi työkyvyttömäksi jää yli 3 000 nuorta tästä 20- ja 34-vuotiaiden ryhmästä. Vuosituhannen alkupuolella vastaava luku oli kolmanneksen pienempi. Minusta tämä on merkittävä asia. Myös alle 20-vuotiaiden työkyvyttömyyseläkeläisten määrä on 15 vuodessa moninkertaistunut. Eläketurvakeskuksen tilastot osoittavat, että 20-34-vuotiailla mielenterveyden ongelmat ovat taustalla 4/5 työkyvyttömyyseläkettä saavalla. Voidaan siis summata, että nuorten työkyvyttömyyden yleistyminen 2000-luvulla johtuu yksinomaan mielenterveyden häiriöiden yleistymisestä. Tämä on kerrassaan hälyttävää. Tämä kehitys tulee välittömästi katkaista, ja osaltaan siihen auttaa myös tämä hallituksen esitys, joka teknisyydestään huolimatta edistää näiden nuorten tunnistamista ja mukana pitämistä. Nuorten tilanteeseen tulisi kyetä puuttumaan silloin, kun opintokyvyssä huomataan pieniä viitteitä siihen, että opiskelija tarvitsee enemmän aikaa ja tukea oppiakseen. Nykytilassa me jäämme odottamaan aivan liian usein. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja sitten edustaja Heikkinen, Janne. Arvoisa herra puhemies, lainsäädännön tulee elää ajassa ja päivittyä tulkintakäytäntöjen mukaan. Tässä hallituksen esityksessä täsmennetään opintotukilakia vastaamaan nykyistä soveltamiskäytäntöä ja esitetään liuta pieniä, mutta merkittäviä ja tarpeellisia uudistuksia. Pidän hyvänä asiana sitä, että uudistukseen kuuluu uuden koulutuksen järjestäjän vuoden vähimmäisajasta luopuminen muussakin kuin julkisen valvonnan alaisessa koulutuksessa. Tämä mahdollistaa sen, että uusi tai vakiintunut koulutuksen järjestäjä voi tarjota uutta koulutusta ilman kaavamaista vuoden vähimmäisaikaa opintotukioikeudelle. Mieleen tulee ainakin uudenlaiset julkisuudessakin tiiviisti olleet koodarikoulut, jotka voisivat aloittaa toimintansa huomattavasti nykyistä ketterämmin.
Arvoisa puhemies, tämän lakiesityksen kunniaksi on sanottava, että uudistus tuo mukanaan lisää joustavuutta. Jatkossa opintojen hidastumisen syitä tulkitaan suopeammin hankalissa tilanteissa olevien opiskelijoiden kohdalla. Tällainen kuvatunlainen hankala tilanne voi olla esimerkiksi pysyväluonteinen opiskelua hidastava oppimisvaikeus, kuten lukihäiriö tai lähiomaisen sairastuminen. Uskoakseni tämä uudistus vähentänee näin ollen tarpeetonta siirtymistä toimeentulotuen pariin. Arvoisa puhemies, opintotukilaki ei ole kuitenkaan näiden viilauksen jälkeen todellakaan valmis. Opiskelijan sosiaaliturva ei nykymuodossaan jousta tarpeeksi, jos yksilö tekee opintojen ohessa ansiotyötä. Puhun siis opintotuen tulorajoista. Opiskelijan, joka edistyy opinnoissaan sovittua vauhtia, tulisi olla mahdollista tehdä edes pienimuotoista ansiotyötä tai pienimuotoista yritystoimintaa ilman jatkuvaa pelkoa tukien menettämisestä. Nykyiset tiukat tulorajat ylläpitävät turhaan jo valmiiksi pienituloisten ihmisryhmien köyhyyttä keinotekoisesti ja kannustimia väärällä tavalla vääristävästi. Arvoisa puhemies, hyvä yhteiskunta palkitsee aina ahkeruudesta. Opintotukilain joustavuutta tulee lisätä jatkossa nykyisestään siten, että tulorajoja nostetaan vähintään 50% verran, aivan kuten palkansaajien tutkimuslaitoksen selvityksestä nähtiin. Sitaatti alkaa. Tällöin päästäisiin opintotuen nykyisten tulorajojen haitallisista tulovaikutuksista laajasti eroon, koska vain harva opiskelija tienaisi tätä tulorajaa enempää. Sitaatti päättyy. Tämä uudistus siis voisi tuoda julkisyhteisöille nettomääräisesti arviolta jopa 5,9 miljoonaa euroa lisää vuosittain. Arvoisa puhemies, opintotukilain kehittäminen ahkeruutta suosivaan suuntaan siis lisäisi julkisyhteisöjen tuloja vajaat 6 miljoonaa euroa vuosittain, samalla vähentäen keinotekoista köyhyyttä. Tällöin kannustettaisiin nuoria ihmisiä vahvemmin työelämään ja kerryttämään siten arvokasta työkokemusta saaden jalan oven väliin työmarkkinoille. Toivon, että tämä tuleva eduskunta nyt ottaa tämän näkökulman tiukasti huomioon. Kiitos. Kiitoksia. Edustaja Kivisaari. Arvoisa puhemies, koulutus on ihmisen tärkein pääoma aina varhaiskasvatuksesta peruskoulun kautta korkeakouluihin. Mahdollisuus laadukkaaseen koulutukseen, siis opintoihin, kuuluu yksiselitteisesti kaikille. Oikeus elinikäiseen opiskeluun kuuluu kaikille. Sivistysvaltion tavoitteena on, että jokainen ihminen riippumatta perhetaustasta tai asuinpaikasta voi osallistua yhteiskuntaan ja työelämään, toteuttaa itseään ja antaa yhteisölle oman panoksensa. Sivistys kuuluu kaikille. Siksi koulutusjärjestelmän pitää tasoittaa entistä tehokkaammin kaiken ikäisten opiskelijoiden lähtökohdista johtuvia eroja sekä vastaavasti tunnistaa ja hyödyntää heidän erilaista osaamistaan. Kaikille tulee siis turvata mahdollisuus hakeutua koulutukseen ja toimeentulo koulutuksen ajaksi. Sivistys, kasvatus ja koulutus ovat nostaneet Suomen maailman onnellisempien, edistyksellisempien ja vauraimpien maiden joukkoon. Kasvatus ja koulutus sekä niillä luotu osaaminen ovat olleet keskeisiä kansakunnan kehittäjiä, uudistajia ja voimavarojen luojia, koko hyvinvointimme kivijalkoja. Yhteiskuntaa ei kehitetä eikä sen ongelmia ratkaista ilman vahvaa ja edistyksellistä koulutuskokonaisuutta. Siksi koulutukseen tulee jatkossakin tehdä järkeviä kokonaisuuksia, joilla vahvistamme kansakunnan tulevaisuutta. Systemaattista koulutuksen opintojen arvostuspuhetta on lisättävä kaikilla päätöksenteon tasoilla.
Koulutusjärjestelmää on kehitettävä kokonaisuutena, mutta sen tärkeänä osana on tänään eduskunnan lähetekeskusteluun tuotu esitys laiksi opintotukilain muuttamisesta. Opintotuki, joka on siis valtion opiskelijalle maksama tuki oppivelvollisuuden jälkeisten opintojen rahoittamiseen. Suomessahan sen osia ovat opintoraha, asumislisä ja opintolainan valtion takaus esimerkiksi. Opintotuen saamisen yleiset lähtökohdat ovat oppilaitokseen hyväksyminen, päätoiminen opiskelu, opinnoissa edistyminen ja taloudellisen tuen tarve. Tänään esillä oleva sinänsä teknisluontoinen lakiehdotus opintotukilain muuttamiseksi on hyvä askel oikeaan suuntaan. Se joustavoittaa, se selkeyttää, se inhimillistää opintotuen saamisen edellytyksiä. Opintotukeen oikeuttavia opintoja koskevia säännöksiä ehdotetaan siis täsmennettäväksi vastaamaan nykyistä soveltamiskäytäntöä. Opintotukioikeuden myöntämisen ehtoja muussa kuin julkisen valvonnan alaisessa koulutuksessa joustavoitettaisiin siten, että opintotukioikeuden saamiseksi ei enää edellytettäisi, että koulutuksen järjestäjä on järjestänyt kyseistä koulutusta vähintään vuoden. Tämä muutos on järkevä, koska edellytys voi perusteettomasti vaikeuttaa uusien alle vuoden toimineiden koulutuksen järjestäjien mahdollisuuksia saada koulutukseen opintotukioikeus. Samoin esitys helpottaisi jo toimintansa vakiintuneiden koulutuksen järjestäjien mahdollisuutta saada järjestämäänsä uuteen koulutukseen opintotukioikeus. Muutos lisännee jonkin verran sellaisten jo opintotukioikeuden piirissä olevien koulutuksen järjestäjien hakemuksia, jotka hakevat opintotukioikeutta johonkin muuhun kuin jo järjestämäänsä koulutukseen. Arvoisa puhemies, huomioitavaa on, että opintotukioikeuden myöntämisen edellytyksenä olisi kuitenkin edelleen, että koulutus vastaa ammatillisesta koulutuksesta annetun lain mukaista koulutusta. Lisäksi opintotuen ensisijaisuuden korostamiseksi ehdotetaan, että opintojen riittävää edistystä koskevasta pykälästä poistettaisiin vaatimus opintojen hidastumiseen vaikuttavan hyväksyttävän syyn tilapäisyydestä. Hyväksyttävä syy voisi olla jatkossa myös opiskelijan sairauteen rinnastettava muu opiskelukykyä heikentävä tekijä. Tällainen tekijä voisi olla, kuten täällä on mainittu, muun muassa lukihäiriö, siis ylipäätään sellaiset pysyväluonteiset esteet tai hidasteet, jotka ihmiset inhimillisessä elämässä, omassa elämässään haasteena kohtaavat. Arvoisa puhemies, hallituksen esitykset opintolain muuttamisesta näiltä osin ovat kovin perusteltuja. Muutokset sujuvoittavat ja selkeyttävät opintotukeen liittyvää kokonaisuutta. Nämä muutokset ovat askelia siihen suuntaan, että osaamisen vahvistaminen on parannus tulevaisuuteen ja ylipäätään Suomen menestymiseen. Koulutus on merkittävä selviytymistä selittävä tekijä ihmisen elämänkulussa. Koulutuksen, ylipäätään opiskelun, on vastattava ihmisen, yhteiskunnan ja työelämän tarpeita. Opintotuki osana isoa kokonaisuutta on lukuisten opiskelijoiden keino selvitä, lukuisten opiskelijoiden keino pärjätä. Edustaja Marttinen. Arvoisa puhemies, lähetekeskustelussa on tänään hallituksen esitys opintotukilain muuttamiseksi. Esitys sisältää lähinnä teknisiä muutoksia, mutta sitäkin tärkeämpiä, joilla turvataan tämä nykyisen soveltamiskäytännön jatkuminen. Yhtenä esitettävänä muutoksena haluan nostaa esille opintotuen myöntämisen ehtona olevan opintojen riittävän edistymisen vaatimuksien täsmentämisen. Jatkossa opintojen hitaampaan edistymiseen voitaisiin lukea sairastumisen lisäksi muita opiskelukykyyn vaikuttavia tekijöitä, kuten opiskelijan lukuhäiriö. Minusta on perusteltua, että opiskelijan henkilökohtainen tilanne otetaan joustavasti huomioon
opintotuen myöntämisessä. Muutokset ovat perusteltuja ja kannatan niitä. Arvoisa puhemies, yksi asia opintotuessa on kuitenkin jäänyt liian vähälle huomiolle, nimittäin opintotuen heikot kannustimet opintojen aikaiseen työntekoon. Monet opiskelijat ottivat tästä itseeni yhteyttä kevään aikana. Opintotuen tulorajoja on korotettu tuntuvasti viimeksi 12 vuotta sitten. Siis 12 vuotta sitten. Kyse ei ole vähäpätöisestä asiasta, sillä tänä keväänä Kela lähetti yli 40 000 opiskelijalle päätöksen opintotuen takaisinperinnästä. Keskimäärin takaisinperittävää tukea tulee näille opiskelijoille maksettavaksi yli 1 000 euroa. Edelliseen vuoteen verrattuna takaisinperinnän kohteena olevien opiskelijoiden määrä kasvoi yli 5 000 hengellä. Tässä salissa on puhuttu paljon työnteon ja yrittäjyyden merkityksestä, hyvä niin. Ei voi olla kuitenkaan niin, että opiskelijoiden tekemälle työlle ei anneta samaa arvoa kuin mitä muille työnteosta annetaan. Kun esimerkiksi sosiaaliturvasta on purettu viime vuosien aikana kannustinloukkuja ottamalla myös käyttöön suojaosat työttömyysturvaan ja asumistukeen, niin samaan aikaan nämä matalat tulorajat, joita ei ole korotettu, ovat samaan aikaan heikentäneet opiskelijoiden kannustimia työntekoon, ja se ei ole oikein. Arvoisa puhemies, minusta tässä on kyse tärkeästä periaatteesta. Haluammeko antaa viestin opiskelijoille, että työnteon pitää kannattaa, vai haluammeko sanoa, että se ei kannata? Jos opiskelija pystyy samanaikaisesti suorittamaan opintojaan ja tekemään sivutoimisesti töitä, ei sitä pidä rangaista, vaan pikemminkin palkita. Me emme voi antaa nuorillemme jo opiskeluaikana sellaista viestiä, ettei tässä maassa kannata tehdä töitä ja tienata. Lisäksi tämä jo opintojen aikana työelämään meno avaa ovia ja mahdollisuuksia nuorille sitten valmistumisen jälkeen. Näen niin, että nyt alkavalla eduskuntakaudella opintotuen tulorajoja on korotettava 50% tämän palkansaajien tutkimuslaitoksen tekemän selvityksen mukaisesti, ja siitä tietysti ministeri Terholle kiitos, että hän on asiaa vienyt eteenpäin ja selvittänyt. Tämä muutos mahdollistaisi opiskelijoille vahvemman toimeentulon, vähentäisi takaisin perittävän opintotuen määrää ja vähentäisi myös hallinnollista työtä, ja ylipäänsä työnteko opiskelijoille muuttuisi aidosti kannustavammaksi. Arvoisa puhemies, opintotukilakia on muutettu ja täsmennetty viimeisen 4 vuoden aikana lukuisia kertoja. Uusi opintolainahyvitys on otettu käyttöön. Vanhempien tulojen vaikutus itsenäisesti asuvan alle 18-vuotiaan opiskelijan opintotukeen on lopetettu ynnä muuta. Hyviä ja kannatettavia muutoksia. Kuitenkin käsittelemme jälleen varsin pieniä muutoksia tähän tärkeään lainsäädäntöön. Näen niin, että tätä opintotukijärjestelmän toimivuutta pitäisi tarkastella kokonaisuudessaan, ja tarjoankin nyt, täällä on onneksi myös muutamia kollegoita, jotka istuvat tuolla säätytalon neuvottelussa, tarjoan teille maksuttoman vinkin. Ottakaa tulevaan hallitusohjelman mukaan opintotuen kokonaisarviointi, jonka yhteydessä katsottaisiin opintotuen kannustimet opintojen ja työnteon yhteensovittamiseen, erityisesti opintojen loppuvaiheessa, sekä ylipäänsä opintotuen kannustimien toiminta, kuten opintolainan lainahyvityksen toimivuus ja kannustimet nopeaan valmistumiseen. Tämä opintotukilain kokonaisuudistus, joka sisältää siis myös näiden tulorajojen korottamisen, tulee tuoda eduskunnan käsittelyyn tämän vaalikauden aikana. Toivon, että tälle ajatukselle löytyy tukea ja kannatusta myös muista ryhmistä. Kiitoksia. Edustaja Aittakumpu. Arvoisa herra puhemies, on erityisen miellyttävää aloitella uutta eduskuntakautta puhumalla opintotuesta ja opiskelijoiden mahdollisuuksista. Minä itse olen ollut se nuori, jota ei peruskoulussa opiskelu kovin paljon kiinnostanut ja jolla sitten myöskin jäi ammattikoululinjat kesken, mutta meillä on niin hyvä yhteiskunta, että olemme luoneet sellaista opiskelujärjestelmää ja koululaitosta, jossa tällaisella koulunsa kesken jättäneelläkin
on ollut mahdollisuus aloittaa uudelleen, saada ammatti, useampikin akateeminen tutkinto. Siksi pidän erittäin tärkeänä, että me edelleen kehitämme meidän opintotukeamme ja koko koululaitostamme. Tässä olemme kuulleet todella hyviä ja arvokkaita puheenvuoroja liittyen opintotukeen ja meidän nuortemme ja myöskin muiden opiskelijoiden mahdollisuuksiin. Suomalainen koulu esikoulusta yliopistoon on maailman huippua, eikä se ole sattuma, vaan se on pitkäjänteisen työn tulosta. Maamme yksi vahvuuksista on se, että me olemme ymmärtäneet, ja niin kuin tänään saamme kuulla ja olemme saaneet kuulla, me myöskin ymmärrämme sen, miten valtava merkitys koulutuksella on koko yhteiskunnalle ja sen jatkuvuudelle. Tämä käsiteltävänä oleva opintotukilain muutos on tosiaan varsin tekninen, mutta erittäin kannatettava, koska se myös osaltaan lisää joustavuutta ja mahdollisuuksia opintoihin. On erityisen arvokasta, että muutos myös huomioi erilaiset oppijat, esimerkiksi lukihäiriöistä kärsivät. On koko yhteiskunnan etu, että yhä useammalla on mahdollisuus opiskella. Lähtökohtana meillä tulee olla, että jokaisella nuorella ja myöskin aikuisopiskelijalla, esimerkiksi perheellisellä, on mahdollisuus halutessaan opiskella niin pitkälle kuin rahkeet riittävät ja halua riittää. Ja siksi on myöskin erityisen kannatettava tämä ajatus, että myöskin opiskelijan työssäkäyntiä helpotetaan näitä tulorajoja tarkistamalla. Haluaisin erityisesti tällä viikolla, kun vietetään koulujen päättäjäisiä, muistaa meidän opettajia ja koulujen henkilökuntaa, jotka tekevät erittäin arvokasta työtä, ja toivoisin, että heidän työlleen turvataan riittävät varat ja muu tarvittava. Opettajien ja koulun henkilökunnan työhön me voimme päättäjinä vaikuttaa, mutta myöskin jokainen vanhempi, myös minä itse, voi vaikuttaa siihen, miten omassa kodissani ja perheessäni suhtaudutaan opettajiin ja koulun työntekijöihin. On tärkeää, että osoitamme heille arvostusta. Arvoisa puhemies, on pidettävä jatkuvasti mielessä se tosiasia, että koulun penkiltä pitkälti lähtee yhteiskuntamme hyvinvointi, mutta myös se, että se, miten lapset ja nuoret voivat kodeissaan, näkyy siellä koulussa, ja siksi meidän on tuettava perheiden hyvinvointia jatkuvasti. Koulun penkillä tälläkin hetkellä istuvat ne lapset ja nuoret, jotka tulevaisuudessa hoitavat maamme asioita, ja kun aikanaan meistä monista on jo aika jättänyt, he istuvat täällä salissa, tekevät päätöksiä, linjaavat asioita. On tärkeää, että annamme näille lapsille ja nuorille parhaat mahdolliset eväät jo nyt koulunkäyntivaiheessa. Kiitoksia. Edustaja Laiho. Arvoisa puhemies, käsittelyssä on meillä opintotukilain muuttaminen, ja nämä molemmat asiat, mitä siihen sisältyy, ovat perusteltuja ja järkeviä. Itse haluan nyt tässä nostaa esille tämän opintojen riittävän edistymiseen esitettävät muutokset. Eli opiskelijalla olisi oikeus opintotukea, vaikka opinnot eivät ole edistyneet riittävästi, jos hän esittää hyväksyttäviä syitä, joiden vuoksi opinnot ovat tilapäisesti hidastuneet. Hyväksyttäviä syitä voivat olla siis opiskelijan tai hänen lähiomaisensa sairaus, opiskelijan vaikea elämäntilanne tai tilapäisesti vaikuttanut muu erityinen syy. Ja nyt on tärkeää tässä lakimuutoksessa, että saadaan tämä tilapäinen syy täältä poistettua, koska meillä on paljon muitakin syitä, esimerkiksi juuri tämä lukihäiriö, joka voi hidastaa opintojen edistymistä, ja että se voidaan huomioida paremmin jatkossa. Tämä lakimuutos parantaa erityisesti niiden opiskelijoiden asemaa, jotka ovat vaarassa jäädä opintotuen ulkopuolelle opintojen hidastuessa. Ja tämä on myöskin selkeä keino vähentää nuorten syrjäytymisen riskiä. Ja
Tärkeää tämä on siinä mielessä myöskin, että se henkinen paine, mitä tällä hetkellä nuoriin paljon kohdistuu opiskelujen aikana, ja osittain siitä on seurauksena myöskin nuorten mielenterveysongelmien lisääntyminen, niin me pystyttäisiin tällä tavalla ennaltaehkäisevässä mielessä, ja kun tiedetään, että siellä on mahdollisuus tällaiseen huomioon opintotuen osalta, ettei se elämä olisi niin karua ja mustavalkoista. Ja vaikka vaatimus tilapäisyydestä ehdotetaan poistettavaksi, niin opintojen edistymiseen vaikuttavalla syyllä ja opintojen riittävällä edistymisellä pitää jatkossakin toki olla selkeä ajallinen yhteys, että en usko, että tätä tullaan ainakaan väärin käyttämään. Ja olen lämpimästi samaa mieltä kuin edustaja Marttisen esille nostama opintotuen kokonaisuudistuksen tarpeen vaatimus, eli tulorajoja kannattaisi kyllä todella miettiä, että mikä niiden merkitys on, koska se on merkittävä hallinnollinen lisäkuorma tällä hetkellä, kun niitä seurataan ja takaisin peritään, ja jos opiskelija edistyy opinnoissaan hyvin, niin miksi rajoittaa heidän työntekoaan? Eli lämpimästi kannatan sen uudelleen arviointia. Kiitoksia. Edustaja Räsänen. Herra puhemies, tämän opintotukea koskevan esityksen aiheuttamat taloudelliset muutokset ovat melko pienet kokonaisuudessaan, mutta muutamien yksilöiden kohdalla nämä muutokset voivat olla hyvinkin merkittäviä ja tässä tapauksessa todellakin myönteiseen suuntaan. Ja erityisesti täytyy kiittää tästä ehdotuksesta, joka koskee pykälää 5b ja sen 3. momenttia, jossa esitetään, että opintojen riittävää edistymistä koskevasta pykälästä poistettaisiin tämä vaatimus opintojen hidastamiseen vaikuttavan hyväksyttävän syyn tilapäisyydestä. Ja tämä on todellakin hyvä asia, koska meillä on tämän tässä esityksessä mainitun lukihäiriön lisäksi muitakin tällaisia mahdollisia syitä. Lukihäiriöhän on neurologinen vahvasti periytyvä ominaisuus, jota löytyy väestössä jopa 5–6%, ja se todellakin voi vaikuttaa siihen, että opiskeluaikaa yksinkertaisesti tarvitaan enemmän, ja kysehän ei todellakaan ole tilapäisestä häiriöstä, vaan koko elämän läpi kestävästä tilanteesta. Mutta muistutan, että meillä on muitakin neurologisia tilanteita, esimerkiksi aktiivisuuden ja tarkkaavuuden häiriöt, vaikkapa tämä ADHD-häiriö, joka on myös neurobiologinen aivojen toiminnan häiriö, joka aiheuttaa ongelmana tarkkaamattomuutta, yliaktiivisuutta ja impulsiivisuutta ja voi vaikuttaa siihen, että sitä kokonaisaikaa opiskeluja varten tarvitaan tavanomaista enemmän. Ja toivon, että tässä kohden todellakin huomioidaan näitä erilaisia mahdollisia ongelmia. Sen lisäksi on todettava se, että opiskelijoiden mielenterveysongelmat ovat lisääntyneet. Ylioppilaiden terveydenhuoltosäätiöhän tutkii korkeakouluopiskelijoiden terveyttä aina 4 vuoden välein. Viimeinen tutkimus tehtiin vuonna 2016, ja siinä kävi ilmi, että noin 30% opiskelijoista kokee erilaisia psyykkisiä ongelmia, uupumusta, ylirasitusta, stressiä. Sitten vakavammista psykiatrisista ongelmista kärsii noin 4% tämän viimeisimmän tilaston mukaan, mutta nämäkin voivat olla luonteeltaan paljon pysyvämpiä kuin pelkästään tilapäisiä, ja jotta opiskelijat eivät syrjäytyisi, on tärkeää, että opintotukea ei heiltä viedä. Edustaja Heinonen. Arvoisa herra puhemies, ministeri Terhoa on miellyttävä tehtävä onnitella niin urheiluministerinä kuin näistä opintotukiasioistakin vastaavana ministerinä maailmanmestaruusuran
loppumetreille, ainakin ministerin toistaiseksi ministeritehtävän loppumetreille, on hieno ja lämpimät onnittelut siitä myös ministerille, kuten myös kaikille Suomen kultaleijonille. Tänään keskustelemme teidän ministerisalkun toisesta tärkeästä osuudesta, mihin kuuluu nämä opintotukiasiat, ja pidän itse myönteisenä sitä, että tämä tilapäisen hidastumisen määrä nyt lavennetaan, ja siinä voidaan huomioida esimerkiksi tämä lukihäiriö paremmin, mutta niitä, mistä kiitoksia haluan antaa teille, niin ovat nämä toimenpiteet, joita teidän kaudella on nyt tehty. Erityisesti se, että nyt syksynä käyttöön saadaan oppimateriaalilisä, joka helpottaa monen opiskelijan tilannetta, kun oppimateriaalikustannukset toisella asteella ovat nousseet, niin nyt jatkossa sen vajaa 50 euroa saa kuukaudessa oppimateriaalilisää toiselle asteelle lukioon ja ammatilliseen koulutukseen helpottamaan ja takaamaan sitä, että kenenkään opinnot eivät jäisi jatkossa kiinni varallisuudesta. Teidän aikana ja tällä hallituskaudella on myös toisen asteen opintotukeen tehty hyviä uudistuksia. Vanhempien tulot eivät enää tänä päivänä vaikuta opintotukeen silloin, kun nuori asuu omillaan, ja tukimäärä ja kuukaudet on nostettu tuosta 9-10. Täällä on tänään pidetty hyviä puheenvuoroja. Uudet kansanedustajat ovat nostaneet esille muun muassa tämän vapaan tulon rajakysymyksen, ja on sinänsä harmillista, että edelleen meillä on yksi ryhmä ihmisiä, joita rangaistaan ahkeruudesta, ja ne ovat opiskelijat. Eli silloin, vaikka opinnot etenisivät halutussa ja määrätyssä tahdissa, niin jos nuori tekee töitä, niin häntä siitä rangaistaan. Ja itse toivon, että näistä vapaan tulon rajoista voitaisiin jatkossa päästä eroon. Nyt tietysti mielenkiinnolla seuraamme, tuleeko näitä koulutukseen tehtyjä leikkauksia paikattua Säätytalolla. Vihreäthän ovat selkeästi ilmoittaneet, että he eivät ainakaan sellaiseen hallitukseen lähde, joka ei tätä leikkausta eli miljardia palauta koulutukseen, ja toivottavasti vihreät pitävät kiinni siitä, että opintotuki nostetaan sille tasolle, mitä se aikanaan oli. Moni nuori on, arvoisa puhemies, myös peloissaan siitä. Pelko on suuri, että millainen mörkö sieltä Säätytalolta tulee. Tuleeko sellainen hyvä mörkö kuin Bratislavassa näimme, vai tuleeko sellainen paha mörkö, jonka kädet on lasten taskuissa? Sitähän se velkaantuminen on lapsilta leikkaamista. Edustaja Tynkkynen. Arvoisa herra puhemies, meille perussuomalaisille on tärkeää, että lukihäiriöisten lisäksi otetaan huomioon myös opiskelijat, joilla kuulo tai näkö on syynä sille, että opintoihin tarvitsee käyttää enemmän aikaa. Meitä suomalaisia aloittaa opiskelun hyvin eri lähtökohdista, ja jokaisella pitää olla mahdollisuus saada tutkinto niin, että opiskelun aikana pärjää myös taloudellisesti. Muutokset opintotukilakiin ovat välttämättömiä. Aikaisemmin laki on syrjinyt lukihäiriöistä, koska opintojen hitaampaan suorittamiseen on hyväksytty vain tilapäiset syyt, kuten äkillinen sairaus. Meidän tulee tukea esimerkiksi lukihäiriöisten kuulo- ja näkövammaisten opiskelua, vaikka opintojen hitaammassa suorittamisessa ei olekaan kyse tässä tapauksessa tilapäisestä asiasta. Myös siihen tarvitaan todella muutosta, että uusien koulutusten suorittamismahdollisuuksia joustetaan. On tärkeää luopua rajoituksesta, että uusiin koulutuksiin voi opiskelija saada opintotukea vasta sen jälkeen, kun uutta koulutusohjelmaa on tarjottu Suomessa vuoden verran. Uusia koulutusohjelmia tarvitaan Suomessa, mutta niihin ei saada tarpeeksi opiskelijoita, jos he tietävät, että he eivät koeoppilaina voi saada ensimmäisenä vuonna opintotukea. Työelämä muuttuu nopeasti, ja tulevaisuudessa tällaisia tulppia koulutusohjelmien syntymiseen Suomessa meillä ei vain ole varaa olla. Punavihreät puolueet keskustan tuella ovat väläyttäneet, että tuleva hallitus tulee tekemään muita EU-maita kunnianhimoisempaa ilmastopolitiikkaa. Tämän perusteella menetettävät työpaikat teollisuudessa Suomi tulee löytämään edestään. Monille näistä ihmisistä ei ole enää tarjolla työtä, jota he ovat vuosia tehneet, kun sen työn alkaa tehdä esimerkiksi kiinalainen Kiinassa,
kiinalaisella päästötasolla. Näille ihmisille jää vaihtoehdoksi kouluttautua uuteen ammattiin tai laajentaa osaamista muuntokoulutuksen kautta. Näin ollen nuorten opiskelijoiden lisäksi, jotka tarvitsevat opintotukea, opintotukea tulevat tarvitsemaan entistä enemmän myös opiskelijat muista ikäluokista. Tämä tarkoittaa sitä, että hallituksen tulee varata riittävästi rahaa tulevaisuudessa opintotukeen, koska opiskelijoita tulee olemaan enemmän. Ja kiitoksia ministeri Terho työstänne. Mukava nähdä sinisiäkin tässä salissa vielä tälläkin kaudella. Edustaja Juvonen. Arvoisa herra puhemies, tällä hallituksen esityksellä poistetaan tilapäisyys saada opintotukea ja opiskelijalla on oikeus opintotukea, vaikka hänen opintonsa eivät ole edistyneet riittävästi, jos hän esittää hyväksyttävän syyn, jonka vuoksi opinnot ovat hidastuneet. Ja hyväksyttävä syy voi olla opiskelijan sairaus tai muu siihen rinnastettava opiskelukykyä heikentävä tekijä. Täällä nousi muun muassa esille tämä lukihäiriö. Myös hänen lähiomaisensa sairaus, hänen vaikea elämäntilanteensa tai hänen opintojensa edistymiseen tilapäisesti vaikuttanut muu erityinen syy. Tämä on siinä pykälässä 5b. Kysyisin teiltä, ministeri, sitä, että kuinka kauan opinnot voivat hidastua, missä vaiheessa opintojen on sitten edistyttävä. Ja sitten kysyisin sitä, että me puhumme myös toimivista opiskelijahuollon palveluista ja toimiva opiskelijaterveydenhuolto on ennaltaehkäisevää ja se ennaltaehkäisee suurempia ongelmia. Monesti opiskelijat joutuvat lumipalloilmiöön, yksi pieni ongelma poikii sitten suuremman. Niin kysyisin näistä resursseista meillä täällä yhteiskunnassa, että minkälaisena näette niin mielenterveyspalvelut kuin myös terveydenhuoltopalvelut siellä opiskelijaterveydenhuollossa, kun huolestunutta viestiä sieltä kuuluu koko ajan. Sitten nostaisin myös tämän opintotuen tulorajan nostamisen esille ja otan esimerkiksi tämän hoitoalan. Tiedän paljon opiskelijoita, että he haluaisivat tehdä keikkatöitä. Heillä on opinnot niin pitkällä, että he voisivat sitä tehdä, mutta kyllä tuo tuloraja on sellainen peikko ja mörkö, kun sitä täällä nyt mörkösanaa tänään käytetään, niin se ehkäisee sen. Ja monet opiskelijat haluavat tehdä yövuoroja, iltavuoroja, viikonloppuja, pyhiä ja siitä voi kertyä hyvinkin sitten sitä tuloa, niin mitä ihmettä tälle olisi tehtävä? Hoitoala on se ala, josta puuttuu tekijöitä. Ei löydy työntekijöitä ja opiskelijat tekevät sitä paikkausta, niin onhan se nyt ihan järjen köyhyyttä, että me emme ota kaikkia resursseja käyttöömme. Ja työntekijänsä neuvoo, sillä tavalla saamme myös hyviä osaajia alalle, kun mahdollisimman pian lähdetään tekemään sitä työtä. Ja kysyisin myös sitä, että minun mielestä on hyvin tärkeää, että me kannustamme opiskelijoita saattamaan opinnot loppuun. Että kun jotain aloitetaan, se viedään loppuun. Millä tavalla näette, ministeri, että me saisimme sen, että nuoret suorittavat opintonsa ja sitä pitkäjännitteisyyttä riittää ja me saamme osaajia Suomeen, koska se työ ja ammatti ja se, että lähdetään tekemään ja kasvattamaan yhteiskuntaa ja verotuloja, se on kaiken A ja O, niin tähän toivoisin vastauksia. Edustaja Autto. Arvoisa herra puhemies, tässä on käytetty useita hyviä puheenvuoroja, joten vain hyvin lyhyesti. Haluan myös kiittää ministeri Terhoa hyvästä ja perustellusta esityksestä, jolla tehdään tärkeitä muutoksia opintotukilakiin. Erityisesti tässä on tärkeää, kuten useissa puheenvuoroissa todettua, opintojen riittävän edistymisen täsmentäminen niin, että tällaiset pysyvät opintoja haittaavat tekijät, kuten vaikkapa lukihäiriö, joka on hyvin yleinen haaste, niin otetaan paremmin huomioon. Mutta tässä keskustelussa on käyty erittäin hyviä puheenvuoroja, muun muassa Heikkinen, Marttinen, Laiho, Heinonen, Juvonen tässä edellä näistä opintojen vapaan tulon rajoista. Ja tämä on todella suuren luokan yhteiskunnallinen kysymys. Tosiaan 40 000 nuorta on saanut nytkin tuoreeltaan opintotuen takaisin perinnästä kirjeen. Ja kyllä tämä viesti siitä, että ahkeruudesta näin yhteiskunta rankaisee, niin on aika karu. Opiskelijat ovat erittäin tärkeä työvoimavara palvelusektorille. Edustaja Juvonen edellä kuvasi hyvin hoitoalan tilannetta ja sitä potentiaalia, joka opiskelijoilla siellä on
mutta ylipäätään kaikella palvelusektorilla. Jos mietitään vaikka tätä reilun 10 vuoden lama-aikaa, jonka läpi Suomi kansantaloutena joutui kulkemaan, matkailuelinkeino, siellä majoitus- ja ravintola-ala olivat aivan keskeisiä tällaisia talouden valopilkkuja, jotka antoivat uskoa siihen, että vielä uusi nousu alkaa, kuten nyt kuluneella vaalikaudella hyvän hallituksen toimesta on sitä päästy sitten vauhdittamaan, niin palveluala ei toimisi ympäri Suomea, jos ei olisi opiskelijoita ympäri Suomea, jotka haluavat työhön tarttua siinä opiskelijoiden ohella. Ja tässä mielessä tätä opiskelijoiden opintojen aikaista työntekoa tulisi myös paremmin mahdollistaa, ottaen tietysti huomioon sen, että opinnot siinä samalla etenevät. Ja erityisesti haluan sitten tähän keskusteluun evästää vielä sitä, että kun ne meidän kasvavat elinkeinot ovat joka puolella maata, niin tulee ottaa huomioon se, että myös opiskelijoita on joka puolella maata, että oppilaitokset eri puolilla Suomea ovat vahvoja. Näin me saamme osaavaa väkeä joka puolelle Suomea ja vastauksia siihen työvoimapulaan, josta viestejä tulee tällä hetkellä aivan joka puolelta Suomea. Yhtenäinen joukkue voittaa, niin kuin tuolla maailmanmestaruuskisoissakin nähtiin. Edustaja Mäenpää. Arvoisa puhemies, ja ensinnäkin haluan kiittää nykyistä toimitusministeri Terhoa eräästä valonpilkusta, jonka koin hänen valmistelemanaan ja eteenpäin viemänään, että viime hallituskaudella on saatu muutettua opintotukea lakia sillä tavoin, että opetus- ja kulttuuriministeriön myöntämä urheilija-apuraha ei enää vaikuta siihen opintotuen määrään. Se on ennen otettu sen tulovalvonnassa huomioon, ja tästä kiitokset ministeri Terholle. Erityisopettajan koulutuksella tässä puhuessani näen, että tässä on hyviä muutoksia. Tässä on noussut paljon esiin sana lukihäiriö ja tämmöiset terveydelliset ongelmat, jotka saattaa opintoja viivyttää. Ja tässä on paljon hyvää. Nyt kun olemme saaneet nauttia tuosta jääkiekon tuloksesta, niin haluan kuitenkin opintotuen venymisessä huomioida myöskin suomalaisia huippu-urheilijoita ja antaako meidän opintotuki riittävät edellytykset Suomessa edistyä huippu-urheilijana omalla urallaan. Minä otan tuosta puhelimen auki, minulla on siellä kirjoitettuna pieni pätkä. Miten huippu-urheiluun valmentautuminen kansainvälisellä tasolla ja opinnot on toteutettavissa samanaikaisesti? Absoluuttiselle huipulle pyrkivän urheilijan on kyettävä keskittymään täysin urheiluun ja sen rinnalla mahdollisuuksiensa mukaan suorittaa opintonsa. Tämä tuo paljon haasteita, taloudelliset haasteet, päivittäisen harjoittelun sovittaminen opintoihin, koti- ja ulkomaanleiritysten aikataulujen aiheuttamat katkokset opintoihin. Opiskelevien nuorten opintotuen edellytys on riittävä opintopisteiden saavuttaminen, joka tuntuu mahdottomalta. Opetuksessa usein rahoitus perustuu valmistuvien määrään, ja toisella asteella erityisopiskelijoista tulee parempi korvaus. Siis tarkoitan tällä nyt oppilaitoksia, opetuksen järjestäjiä. Voitaisinko urheilijat rinnastaa edellä mainittujen haasteiden johdosta erityistä tukea vaativiin opiskelijoihin? Ammattikorkeakoulun ja yliopistojen rahoitusmallissa ei valitettavasti huomioida erityistä tukea tarvitsevia opiskelijoita, mutta jotenkin nämä urheilijat tulisi sielläkin huomioida. Ja nyt tähän opintotukiasiaan.
Opintotukea myönnettäessä tulee huomioida huippu-urheilijoiden asema siten, että heille sallitaan pitempi opiskeluaika ja opintotuen kerättävien opintopisteiden kun kerätään tietyssä ajassa, pitää kerätä tietty määrä opintopisteitä, niin tämä aika esimerkiksi puolitetaan. Tämä on semmoinen asia, mikä Suomessa monia urheilijoita, jotka tällä hetkellä pyrkii maailmanmestaruustasolle tai olympialaisiin, niin he eivät käytännössä pysty aloittamaan opiskelua, he eivät pysty tehdä työtä, he ovat jollakin lailla jostakin yrittävät hankkia elantonsa pärjätäkseen. Ja koska Suomen yhteiskunta ei merkittävästi tue urheilijoita, heidän pyrkimyksiään, niin silloin tulisi suoda edes sellainen mahdollisuus, että he voivat ottaa opinnot tai opintopaikan vastaan ja hyvin joustavalla aikataululla viedä sitä eteenpäin. Sitten tähän opintotukeen toinen huomio, minkä tein, en ole tätä nyt tarkastanut mistään, mutta käsitykseni mukaan kotona asuva opiskelija, niin hänen opintotukea määritettäessä siihen vaikuttaa edelleen vanhempien tulo. Ja se, mikä on ongelma tässä, kun tätä määritetään, niin on se, että jossakin perheessä on yksi lapsi ja jossakin on viisi lasta. Se, että yksilapsisessa perheessä vanhempien kovat tulot ehkä piisaavatkin siihen opiskelijan rahoittamiseen, mutta jos perheessä on viisi lasta ja haetaan opintotukea ja se kielletään sillä perusteella, että vanhemmilla on kovat tulot, mutta siellä ei huomioida ollenkaan näiden vanhempien huolettavien lasten määrää. Se pitäisi ottaa tässä opintotuen määrittelyssä mukaan päätettäessä opintotuen suuruutta. Eli jos tässä nyt pystyy ministeriltä kysyä, niin millä tavoin urheilijat huomioidaan tässä lakimuutoksessa, sisältyvätkö he näihin joustoihin? Ja toinen, minkä haluaisin esittää, että huomioidaanko opintotuen hakijoiden vanhempien tuloissa huollettavien lasten määrä? Kiitoksia. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa herra puhemies, pyysin puheenvuoron lähinnä hyvin lyhyesti tukeakseni täällä esimerkiksi edustajien Kemppi ja Räsänen käyttämiä puheenvuoroja opiskelijoiden mielenterveysongelmista. Kuten edustaja Räsänen kertoi, niin YTHS:n tutkimuksissa on nyt suurempi osa opiskelijoista ilmoittanut kokevansa psyykkisiä oireita tai kärsivänsä suoranaisista mielenterveysongelmista kuin kertaakaan aikaisemmin. Tietysti me emme tiedä, onko kyse siitä, että nämä ongelmat ovat yleistyneet vai siitä, että niitä aikaisempaa paremmin tunnistetaan. Kuitenkin itse ajattelen, että kyllä nämä paineet ja niistä seuraavat ongelmat ovat tulleet yleisimmiksi. Ja toivonkin, että nyt kun keskustellaan opiskelijoiden tukemisesta, niin kiinnitettäisiin riittävästi huomiota myös siihen, että näitä palveluja, joita opiskelijat saavat, esimerkiksi juuri terveyspalveluja, että niitä pystytään vahvistamaan. Opintotuki on tärkeä asia ja täällä lähes kaikki ovat siitä tuoneet esiin ajatuksensa, mutta kyllä yksittäiselle opiskelijalle, joka on vaikeuksissa, niin usein ne hyvät palvelut esimerkiksi juuri mielenterveysongelmiin ovat vieläkin tärkeämpiä. Tässä kun perehdyin tähän asiaan, niin kävi ilmi, että on olemassa tällainen yksityiseen lahjoitukseen perustuva valorahasto Helsingin yliopiston rahastoissa, ja toivon, että voisimme yhdessä jotenkin tukea tämän rahaston voimavaroja, koska tämä rahasto käyttää varansa nimenomaan opiskelijoiden mielenterveysongelmien hoitamiseen. Viime aikojen julkisessa keskustelussa on myös käynyt ilmi se, että kouluissa, sanotaan vaikka toisella asteella, ei ole riittäviä voimavaroja kohdata näitä opiskelijoiden terveysongelmia, jotka myös usein ovat juuri näitä mielenterveysongelmia, eli sinne pitäisi
saada lisää koulukuraattoreita ja kouluterveydenhuollon ammattilaisia. Eli itse ajattelen, että kun Säätytalossa nyt tehdään hallitusohjelmaa ja kun siellä on ollut esillä esimerkiksi oppivelvollisuuden pidentäminen, niin vähintään yhtä tärkeää, itse asiassa tärkeämpää, olisi suunnata näitä siihen aiottuja voimavaroja juuri opiskelijaterveydenhuoltoon ja kouluterveydenhuoltoon ja niiden koululaisten auttamiseen, jotka ovat ongelmissa, sen sijaan, että tällaisella oppivelvollisuuden pidentämisellä päästään siihen, että ne perheet, jotka ovat aina tottuneet maksamaan omien opiskelevien ja koulua käyvien nuortensa oppikirjat, niin ne siitä jatkossa välttyvät. Edustaja Tynkkönen. Arvoisa herra puhemies, meillä opiskelijoilla se opintopolku on hyvin erilainen jokaisella. Tänne me ollaan puhuttu siitä, että entä jos sitten kestääkin niissä opinnoissa hieman pidempään, just esimerkiksi vaikka lukihäiriön tai muiden asioiden osalta. Mutta sitten sen lisäksi tänään pitäisi keskustella myöskin siitä, että entä ne opiskelijat, jotka haluaa valmistua pikkasen nopeammin, joilla on edellytyksiä suorittaa nopeampaa. Näiden opiskelijoiden osalta tämä opintotukijärjestelmä ei ole reilu. Monet opiskelijat todellakin haluaisi suorittaa, minullakin on pari kaveria, jotka olisi pystynyt aivan kevyesti suorittamaan sepa 3 vuodessa. Mutta todellisuus on kuitenkin se, että moni opiskelija joutuu käymään samaan aikaan töissä, koska välttämättä sillä opintotuella ei ole tullut riittävästi toimeen. Jokaisella on vähän erilaisia syitä. Jos meillä olisi sellainen opintotukijärjestelmä, mistä esimerkiksi meidän perussuomalaisten parista on jo 3 vuotta sitten esitetty kannustinmalli, eli jos nämä suoritat sen 5 vuoden vaikkapa korkeakoulututkinnon yliopistossa, jos nämä suoritatkin sen 3 vuoteen, niin sulla olisi mahdollista saada 3 vuodessa se 5 vuoden opintotuki. Tämä olisi kustannusneutraali valtiolle, koska samanlainen tutkinto sieltä putkahtaa ulos, mutta toisaalta tämä on joko kustannusneutraali tai hyödyttää valtiota siinä määrin, että nämä opiskelijat, joilla on mahdollisuuksia opiskella nopeammin, niin ne pääsisivät tosiaan tekemään töitä paljon aikaisemmin. Ja näin ollen sen sijaan, että he kuluttaisivat päivän opiskeluun, illan töihin, he kuluttaisivat päivän opiskeluun, illan opiskeluun ja valmistuisivat nopeammin. Ja tämmöisen kannustinmallin kautta saisivat sitten enemmän sitä toimeentuloa, eikä olisi semmoista motivaatiota samaan aikaan tehdä jotain aivan toisen alan työtä, joka ei varsinaisesti edes pätevyytä siihen tutkintoon, mihin ollaan opiskelemassa sillä hetkellä. Semmoinen huomio tähän kannustinmalliin pitää kuitenkin tehdä, että tässä ei kannata kuitenkaan siihen suuntaan lähteä, että sitten tämä toimisi negatiivisesti niitä kohtaa, jotka taas ei edisty tarpeeksi nopeasti, vaan ainoastaan, että otetaan tämä rohkaiseva elementti mukaan niiden osalta, jotka edistyy nopeammin. Eli tämä on joko kustannusneutraali valtiolle tai tämä pikemminkin hyödyttää meidän julkista taloutta. Ja toivottavasti tällä tulevalla hallituksella on rohkeutta tehdä tämmöinen niin kuin isompi uudistus, toisin kuin edellisellä hallituksella. Tämä olisi oikeasti niin kuin hyödyttäisi opiskelijoita ihan valtavan paljon. Kiitos. Edustaja Heinonen. Arvoisa herra puhemies, edustaja Zyskowicz nosti esille tiedot, jotka kertovat Säätytalolta, että oppivelvollisuutta oltaisiin pidentämässä. Jos talouden raamien ei anneta rajoittaa ajattelua, niin silloin tietysti se varmasti kannattaa tehdä niin kuin paljon muutakin, mutta tämä oppivelvollisuuden pidentäminen 18 vuoteen, mikä ei vielä itse asiassa takaa sitä, että nuorelle tulisi ammattitutkinto tai nuoresta tulisi ylioppilas, sillä usein se kestää sinne 19 vuoteen, että nämä opinnot saadaan loppuun. Silloin tämä oppivelvollisuuden pidentäminen pitäisi itse asiassa ulottaa täysi-ikäisyyden yli, ja se ei olekaan välttämättä aivan yksinkertainen asia. Mutta se maksaa vähintään sen noin 200 miljoonaa euroa. Jos me emme anna talouden realiteettien rajoittaa meidän ajattelua, niin varmasti se kannattaa silloin tehdä, jos sitä rahaa oikeasti on niin paljon. Mutta kun me tiedämme, että rahaa ei ole rajattomasti ja itse asiassa velkaa otetaan edelleenkin tällä hetkellä, niin silloin kyllä, niin kuin edustaja Zyskowicz nosti esille, niin kannattaisi miettiä, että onko ongelmista kärsivän nuoren ratkaisu koulupakko. Itse en usko siihen, että kannettu oppilas koulussa pysyy, vaan itse uskon mieluummin siihen, että tästä 200 miljoonasta
ei tarvitse laittaa kuin vaikkapa neljäsosa, jos se kohdennetaan tehokkaasti kuraattoreihin, erityisopetukseen, kouluterveydenhoitoon ja panostetaan jo ennen toista astetta peruskoulun puolella näihin erilaisten oppijoiden avun tarpeisiin paremmin, niin huomattavasti tehokkaammin saadaan tuloksia aikaan kuin sillä, että 200 miljoonaa laitettaisiin oppivelvollisuuden koulupakon pidentämiseen, joka loppuisi itse asiassa kai 18 vuoteen, eikä näin takaisi sitä, että nuori edes tuota ammattitutkintoa loppuun saisi. Kannattaa nyt kyllä tarkasti vielä Säätytalolla pohtia, että miten tämä nuorten opinnoissa olevat ongelmat kannattaa ratkaista. Ja minun mielestäni, ministeri Terho, te olette tehneet hyviä ratkaisuja, ja siinä nimenomaan laitetaan tehokkaasti rahaa niille nuorille, joilla on, tai niille perheille, joilla on vaikeuksia esimerkiksi lukion oppimateriaalikustannusten kattamisessa tai toisen asteen ammatillisen koulutuksen kustannusten kattamisessa. Ja itse laitoin tuossa vaalikiertueella merkille, että ei lukiolaisten liittokaan itse asiassa kannata sitä, että siirrettäisiin yksi yhteen ne kustannukset julkiselle puolelle, sillä senkin jälkeen me maksamme ne niistä yhteisistä varoista, vaan hekin esittivät malleja, joilla maksuton toinen aste toteutettaisiin, mutta se toteutettaisiin huomattavasti fiksummin kuin sillä tavalla, että ne nykyiset kulut siirrettäisiin yksi yhteen tälle puolelle. Edustaja Autto. Arvoisa puhemies, itsekin kannatan sen kaltaista politiikkaa, että tukea suunnataan niille, jotka tukea oikeasti tarvitsevat, ja kannusteita sitten mahdollisimman laajasti kaikille, jotta yhteistä kakkua pystymme mahdollisimman suureksi kasvattamaan. Ja kun tässä on nyt toivottu eri puheenvuoroissa myös panostuksia opiskelijoiden palveluihin, jotka tietysti aina myös maksavat, niin haluan vielä perustella tätä useissa puheenvuoroissa peräänkuulutettua tarkastusta näihin opiskelijoiden vapaan tulon tulorajoihin palkansaajien tutkimuslaitoksen tammikuussa muistaakseni julkistamalla tutkimuksella, jossa siis oli arvioitu sitä, että mikäli tämä 9 kuukauden opintotuen vapaan tuloraja nousisi siitä reilusta 12 000 eurosta 18 000 euroon, niin silloin lähes kaikki nämä hyvinvointitappiot, joita syntyy siitä, että tuloja tai tätä opintotukea opiskelijoilta takaisin peritään, poistuisivat, koska opiskelijat eivät todennäköisesti tämän enempää tienaisi, mutta tienaisivat kuitenkin keskimäärin noin 600 euroa enemmän vuosittain, ja se tarkoittaisi sitten verotulokertymän kautta valtiolle lähes 6 miljoonan euron lisätuloja vuosittain. Joten siten sen kaltainen toimi, jolla esimerkiksi tulorajat joko kokonaan poistettaisiin tai nämä rajat, joita on siis toista kymmentä vuotta sitten viimeksi tarkasteltu, nostettaisiin vaikka 18 000 euroon, niin auttaisivat siihen, että saataisiin sitä lisärahaa vaikkapa juuri näihin edellisissä puheenvuoroissa kuvattuihin opiskelijoiden palveluihin, jotka sinänsä ovat tarpeellisia ja on kannatettavaa niihin satsata. Edustaja Mäenpää. Arvoisa puhemies, nyt kun tuo Heinonen tuossa lähti laajentamaan keskustelua ja toivon, että hän hetken malttaisi kuunnella, niin se hallitus, jossa tekin olitte mukana, niin muistaakseni jotain, ainakin sen johtohenkilöt puhu jotain sellaista, että koulutuksesta ei leikata, mutta leikattiin kuitenkin, ja siellä on ammattioppilaitoksessa on lähiopetuksen tuntimäärät tippunut huomattavasti, ja nyt kun edustaja Heinonen lähti viemään tätä vähän laajentamaan asiaa tuonne hallituksen evästykseen, niin mun mielestä on sellainen asia, pitäisi huomioida tässä, että siellä on nyt ammattikoulussa linjoja, joissa lähiopetusta on noin 25 tai 6 tuntia viikossa. Siellä on tosi paljon vapaa-aikaa, siis sellaista, että jos oppilaat tulevat aamulla bussilla sinne ja lähtevät illalla pois, ja niin kannattaako sinne tulla muutaman tunnin takia, että jos nyt oikein rohkeita evästyksiä uskaltaa antaa tulevalle hallitukselle, niin voisi kannattaa ruveta miettimään sitä, että jos sitä kolmivuotista ammattikoulua lähdetään painamaankin 2 vuoteen, ja mä uskon, että se olisi opiskelijoillekin paljon miellyttävämpää, että siellä oltaisiin aamu 8:00 ilta 16:00, eikä niin kuin nyt, että siellä on kaikenlaisia hyppytunteja välissä. Se on tuolla
meillä Etelä-Pohjanmaalla siellä on pitkiä etäisyyksiä, niin ei siellä kovin moni lähde Alavudelta bussilla jolkottamaan Seinäjoelle 2 tunnin takia. Ne varmaan jää mieluummin kotia pelaamaan sitten jotakin hedelmäpeliä. Et rohkeita evästyksiä tässä nyt toivotaan seuraavalle hallitukselle, että saavat tämän toisen asteen opetuksen kuntoon jollakin muotoa. Näin, otetaan tässä vaiheessa ministeri Terho 3 minuuttia. Arvoisa puhemies, vastauksena muutamiin kysymyksiin. Ensinnäkin edustaja Juvonen taisi kysyä tästä opintojen hidastumisesta tai muutoksesta siihen, niin tältä osin pysyy lainsäädäntö samana, eli se pituudet eivät sinänsä muutu tässä kokonaisuudessa, mikä nyt muutetaan. Nämähän ovat aika pieniä loppujen lopuksi, mutta tärkeitä viilauksia. Mielenterveyspalvelut ovat ehdottomasti erittäin tärkeitä, mutta eivät suoraan minun toimialani alla. Mutta on päivän selvää, että niillä on suuri kysyntä ja ne ovat paitsi yhteiskunnassa, niin myös opiskelijoille erittäin kysyttyjä. Niiden tarjonnasta on jatkuva pula. Mäenpää totesi näistä vanhempien tulojen vaikutuksista ja opintorahan perusmäärään niiden vaikutuksista on jo luovuttu, jos nuori on alle 18 ja itsenäisesti asuva. Sitten nämä jatkokorjaukset niin tässä kuin muissakin tapauksissa on tässä vaiheessa hallituskautta osoitettava seuraavalle hallitukselle, joka toivottavasti puuttuu kyllä näihin puutteisiin ja vie eteenpäin erityisesti tätä monen edustajankin esille tuomaa kysymystä opintotuen tulorajoista. Ja tässä juuri vaalikaudella tilaamani ja erittäin hyvin laadittu selvitys osoitti sen, että 50% nosto, niin kuin täällä edustaja Autto taisi tuoda esille, niin tämä arvion mukaan 50% nosto tulorajoihin vahvistaisi julkistaloutta. Noin 6 miljoonaa euroa. Ei maksaisi veronmaksajille, vaan vahvistaisi julkistaloutta. Ja tämä on erittäin hyvä evästys tälle vaalikaudelle. Toivottavasti eduskunta ja tuleva hallitus siihen tarttuu. Muuten kiitän eri kiitoksista ja yhteistyöstä, mitä olen saanut täällä tehdä edustajien kanssa. Ja toivotan erittäin hyvää jatkoa näiden tärkeiden kysymysten parissa, mitä tässä tänäänkin tuotiin esiin. Kiitoksia. Kiitokset ministerille. Sitten puhujalistaan edustaja Sankelo. Arvoisa puhemies, kiitokset myös omasta puolesta ministeri Sampo Terholle tehdystä työstä, mutta sitten tähän päivän asiaan. Edustaja Heinonen otti tuossa esille oppivelvollisuusiän nostoon liittyviä haasteita ja itselläni on työurataustaa aika pitkältäkin ajalta erityisopetukseen liittyvissä kysymyksissä, niin kuin täällä on muutamilla muillakin edustajilla. Kun mietitään oppivelvollisuusiän nostamista ja ajatellaan 9-luokkalaista oppilasta, joka on erityisluokalla, niin pakko tässä on vähän kysellä sen perään, että onko oppivelvollisuuden pakkojatkaminen välttämättä se oikea ratkaisu sitten saatella oppilasta yhteiskunnan jäseneksi ja hyvään ammattiin. Mielestäni ei välttämättä. Tämän johdosta pitäisi nyt Säätytalolla, jos sinne näitä terveisiä täällä kaikki lähettää, niin miettiä niin kuin vakavasti sitä, että voidaanko tähän tehdä niin kuin kohdennetumpaa ratkaisua, johonka liittyy myös siis opintotukeen liittyvät kysymykset, koska on päivänselvä asia, että tämä opintotukien niin kuin rakenne täytyy olla sellainen, että se kannustaa työntekoon, kannustaa valmistumaan ajoissa, mutta kannustaa myös sitten toki siihen perustoimeentuloon, mitä opintojen aikana tarvitaan. Edustaja Mäenpää otti tuossa esille ammattiopetukseen liittyvät kysymykset ja mielestäni aivan hyvässä puheenvuorossa toi esille niitä haasteita, joita ammatillisessa opetuksessa tällä hetkellä on. Pitää paikkansa, että se kyllä se koulupäivä siellä on sen kaltainen, että oppilaat on kotona, tekevät omin päin jotakin tehtäviä. Mä näin myös asian niin, että kyllä ehkä siellä Säätytalolla voitaisiin miettiä myös sitä, että ammattiopetuksessa tehtäisiin vahvaa laadun arviointia, arvioitaisiin myös sitä, että onko se koulutuksen kesto nyt ikään kuin vähän liiankin pitkä tällä hetkellä.
nämä tärkeät asiat, mitä ammatillisessa opetuksessa annetaan, niin ne voidaan varmaan tiiviimminkin kyllä opettaa. Suomi tarvitsee hyviä ammattinaisia, ammattimiehiä. Esimerkiksi kotipaikkakunnallani Kauhavalla, niin jos on päteviä hitsaajia, metallimiehiä, niin vien heidät vaikka tästä heti sinne töihin. Eli kyllä tässä niin kuin mahdollisuuksia löytyy, mutta näillä terveisillä. Näin, ja edustaja Rantanen. Joo, arvoisa puhemies, tässä kun alettiin terveisiä lähettää, niin lähetän myös omalta osaltani Säätytalolle. Tässä edustaja Heinonen nosti erinomaisen tärkeän asian esiin. Eli nyt kun siellä tosiaan suunnitellaan tätä oppivelvollisuuden pidentämistä, niin ongelmahan meillä on tällä hetkellä sekä peruskoulussa että siellä ammatillisessa oppilaitoksessa. Peruskoulusta meillä valmistuu tällä hetkellä ihmisiä, tai saavat päästötodistuksen, joilla ei ole luku, kirjoitus eikä laskutaitoa. Ja tämä vaikuttaa vähän niin kuin hölmöläisen tilkkutäkin ompelulta, jos sitten ikään kuin sillä ajatellaan, että siirretään nämä ongelmat sinne ammatilliseen oppilaitokseen ja pidennetään sieltä. Minusta pitäisi ennemminkin keskittyä siihen peruskouluun. Ja mitä tulee sitten tähän ammatilliseen oppilaitokseen, niin tämä viimeisin reformi, mikä sinne tehtiin, niin se viesti on kyllä ollut opettajilta aika karua kuultavaa. Eli siellä on nimenomaan tämä, mikä täältä tuotiinkin jo esiin joku edustaja omassa puheessaan. Eli siellä ei ole riittävästi sitä opetusta. Sinne on viety tämä itseohjautuvuus, joka on juurikin näille henkilöille, joilla ei ole luku, kirjoitus tai laskutaitoa, niin miten he voivat itseohjautuvasti opiskella. Ja tämä nimenomaan korostuu näissä ammateissa, joissa tarvitsee osata asioita esimerkiksi laskea. Hoitoalalla on yksi tämmöinen, täytyy ymmärtää, mitä on tekemässä. Että kyllä mä sanoisin, että tässä riittäisi korjattavaa ihan ilman oppivelvollisuuden pidentämistäkin, koska nyt jos se tehdään, niin silloin se tulee niin kalliiksi, että käytännössä katsoen nämä valuviat täältä jää korjaamatta. Kiitos. Edustaja Räsänen. Arvoisa herra puhemies. Ministeri Terho ennätti lähteä, mutta haluan hänelle lähettää puolestani kiitokset sekä tästä esityksestä että siitä selvityksestä, jonka hän teetti palkansaajien tutkimuslaitoksella näistä opintotuen tulorajoista. Ja toivon, että tämä selvitys todellakin huomioitaisiin, koska se osoitti todellakin sen, että jos näitä tulorajoja nostettaisiin merkittävästi 50%, niin huomioiden sekä verotulot että tulonsiirrot, niin julkisyhteisöjen nettotulot lisääntyisivät noin 6 miljoonalla eurolla. Eli eivät siis vähentyisi, vaan lisääntyisivät. Ja itse olen sitä mieltä, että tässä voitaisiin mennä vielä pidemmälle. Mielestäni työntekoon on turha laittaa mitään kannusteita, eli poistaisin mielelläni nämä tulorajat kokonaan, ja opintotuki olisi silloin riippuvainen vain siitä opiskelusuorituksesta, ja työnteosta ei rangaistaisi opiskelijaa. Jos hän käyttää vapaa-aikaansa työntekoon, niin onhan se parempi asia kuin että hän käyttää sen johonkin vähemmän hyödylliseen, mihin opiskelijat monesti aikaansa käyttävät. Ja sitten vielä nostan esiin perheelliset opiskelijat. Jos haluamme syntyvyyttä lisätä, niin kyllä tähän opiskelijaperheiden köyhyyteen tulisi puuttua. On aika kohtuutonta, jos perheelliset opiskelijat joutuvat sekä opiskelemaan, tekemään työtä, että sitten hoitamaan ne lapsensa, jotta ylipäänsä pärjäävät. Eli tämä huoltajakorotus opintotukeen olisi erittäin tarpeellinen. Edustaja Lindén. Herra puhemies, olen suurella mielenkiinnolla kuunnellut aika laveasti polveilevaa opintotukikeskustelua, joka on kajonnut koulutuspolitiikkaa laajemmin ja moniin muihinkin tähän liittyviin asioihin. Ja haluan omalta osaltani todeta, että puheenvuorot, jotka olen kuullut, ovat olleet hyvin pohdittuja, järkeviä puheenvuoroja, kertoneet siitä, että tunnetaan laajasti tätä koulutusmaailmaa niin omakohtaisesti kuin sitten tietysti kansanedustajuudenkin kautta. Mitä itse haluaisin tähän tässä vaiheessa lainkaan enää lisätä, olisi se, että puheenvuorojen lähtökohtana on hyvin paljolti ollut tietysti
huoli opiskelijoiden tämänhetkistä tilanteesta, mielenterveydestä, terveyspalveluista, huonosti järjestetystä opetuksesta, liian lyhyistä päivistä. Tässä esimerkiksi Mäenpää otti oikein hyvin ja Sankelo ja Rantanen esille näitä epäkohtia, joita nyt liittyy ammatilliseen koulutukseen tällä hetkellä. Voi kuulostaa vähän oudolta, että täältä salin vasemmalta laidalta mainitsen tällaisen sanan kuin työnantajan näkökulma. Olen itse ollut pitkään suurten julkisten terveydenhuolto-organisaatioiden työnantaja-asemassa ja minä olen erittäin huolissani siitä, että Suomessa opiskeluajat ovat liian pitkät. Aloitetaan liian myöhään, pidetään niitä kuuluisia välivuosia, opinnot viivästyvät ja tämän kaiken seurauksena valmistutaan myöhään, päästään vasta kolmekymppisenä työelämään ensimmäisen kerran. Se on todella huolestuttavaa. Monissa meihin verrattavissa maissa se tapahtuu paljon aikaisemmin. Tietenkin on juuri niin, että hyvin järjestetty opintotuki. Kun itse aloitin vuonna 70 opinnot Turun yliopistossa, ei ollut mitään opintorahaa. Otettiin opintolainaa, joka tosin oli valtion korkotukemaa. Me ollaan pitkä askel siitä kuljettu eteenpäin opiskelijoiden aseman parantamisessa, mutta haluaisin ehdottomasti tuoda nyt tämän työelämän näkökulman, niin kuin toki moni muukin täällä on jo tuonut esille. Me tarvitsemme tällä hetkellä monella alalla nopeasti osaavaa työvoimaa, ja silloin aivan avainasemassa on työssä tapahtuva oppiminen. Ja se voidaan tehdä jopa kokonaan palkalla. Me voimme järjestää niin, että ihmisten ollessa työssä he saavat lisää aivan virallisia opintosuorituksia. Se tapahtuu palkalla eikä pelkästään sitten erillisellä opintotukijärjestelmällä. Mutta kaiken kaikkiaan siis keskustelu on ollut hyvää ja rakentavaa ja ollaan yhdessä kannettu huolta siitä, mikä on opiskelijoiden asema tällä hetkellä. Ja kaikkihan tietenkin tähtää siihen, että meillä Suomessa on osaavaa hyvää työvoimaa, joka pystyy tätä hyvinvointia rakentamaan. Edustaja Juvonen. Arvoisa herra puhemies. Täällä puhutaan nyt opiskelijoista ja heidän asioista, ja haluan minäkin lähettää terveisiä sinne Säätytalolle. Viime hallituskaudella tehtiin ylioppilastutkinnon pisteytystyökalu, jolla pisteytettiin oppiaineet ja niistä saadut arvosanat, ja sen ajateltiin olevan sitten työkalu siihen, että opiskelijat entistä nopeammin livahtaisivat sinne korkeakouluihin, ja siellä muun muassa pitkä matematiikka listattiin hyvin korkealle, eli pitkä matematiikka on yksi ratkaiseva oppiaine, jos meinaa päästä korkeakouluihin tulevaisuudessa. Ja tuossa, oliko eilen vai toissapäivänä, oli Helsingin Sanomissa siitä artikkeli, jossa otettiin kantaa siihen muun muassa opettajat, että opiskeluryhmät nyt lukioissa ovat kasvaneet hyvin suuriksi, koska kaikki opiskelijat totta kai toivovat ja haluavat opiskella sen pitkän matematiikan, jotta pääsisivät sitten opinnoissaan eteenpäin, mutta siellä on myös motivaatiovajetta, koska kaikki ei välttämättä haluaisi opiskella. Tähtäävät johonkin muuhun, mutta se pitkä matematiikka on ihan pakko siinä opiskella ja suorittaa vielä hyvin arvosanoin. Niin toivoisin, että siellä Säätytalolla pohdittaisiin tämänkin uudistuksen merkitystä, että kuunneltiinko siinä todellakin lukijoita, opettajia, opiskelijoita vai pohdittiinko sitä vain yliopistojen näkökannalta. Ongelma on myös se, että monet lukiolaiset ovat ottaneet yhteyttä siitä stressin määrästä, mitä tämä uudistus on tuonut tullessaan. Ja varsinkin se, että me tiedämme kaikki, että matematiikka ei välttämättä ole kaikkein helpoin oppiaine ja kuitenkin siihen pitää sitten niin paljon satsata, toki myös lyhyellä matematiikalla, kun sen kirjoittaa hyvin. Siitä pitää saada ihan huippuarvosanat, jotta siitä saa sitten ne korkeat pisteet. Niin tämä oli siis se huoli, että toivoisin, että Säätytalolla käytäisiin vielä kerran läpi tämä uudistus ja pohdittaisiin, että onko siinä eväitä sille, että kohtuutonta stressiä opiskelijoille myös aiheutetaan, että jonkunlaista järkeä myös tällaisiin uudistuksiin. Ja toinen asia, minkä haluan myös nostaa esille, mitä paljon täällä eduskunnassa kehutaan ja yleisestikin valtakunnan taso on tämä digitaalinen maailma ja sähköinen toimintaympäristö, niin siitäkin tulee paljon opiskelijoilta yhteydenottoja, että se sähköinen toimintaympäristö ei kaikille ole hyvä ja olisi toivottavaa, että kirjat säilyvät edelleen ja voidaan lukea ja kirjoittaa, eikä kaikkea tulisi tehdä sähköisesti. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään sivistysvaliokuntaan. Eduskunnan seuraava täysistunto on jo tiistaina 4.6. kello 14. Täysistunto on päättynyt.